No tervetuloa, täällä on eläinkomissio. Skalpelli, kiitos. Skalpelli. Tutkimme ensin hänen anustaan. Sieltä tulee nestettä. Se tarkoittaa, että hän on etanamainen. Isompi skalpelli, kiitos herrat. Häntä ja pois. Sitten vain paloittelu. Skalpelli on vähän... Näemme mitä tapahtuu skalpellinne. Seuraavaksi tutkimme ruumistanne. Siellä on pötsi, heillä on näköjään kunnon suolisto. Siellä on jotakin paskaa, mahalaukku ilmeisesti, ellei väärin usko, maksa, haima, peräsuoli. Mitä? Perna ja kaikki. Mutta häntä ei suostu päästämään irti otettaan. Skalpelli, kiitos. Ja noin. Asia on sillä selvä. Näemme seuraavaksi. Hän on vielä elossa. Perkele. Iso skalpelli, kiitos. Kenen ympäri me maha auki? Vedetään hengissä pitelee. Hengissä pitää. Iso skalpelli, kiitos. Seuraavaksi tutkimme sarvia. Noin. Nyt sattuu. Noin. Katso, hän liikkuu vielä. Miten ihmeellistä. Painas tosta. Tarvitsen toisen skalpellin. Toinen skalpelli. No, yksi seistoo ja kädet takaisin. Vitun naula. Sen jälkeen ruumiin avaus. Tujaa kun ne saatana. Ketkä? Avaa sen pää. Hän on erittäin hankala tapaus. Oho! Mitä sieltä purskahti? Mitä siellä purskahti? Katsot valkoista. Katsokaa. Hänellä on erittäin tukalat oltavat. Ja tässä on hänen päänsä. Siellä on jotain mömmöä, sisällä ei oo enää. Aihan tuolla vittu aivoja. Aivot ovat siinä. Siinä on hänen imu. Hyi. Tuossa on, kato joku. Nyt tutkimme, katsokaa tänne. Täällä on hänen emättimensä. Ei ole, kun se on pää. No nyt katsokaa tuolla. Tuolla on hänen päänsä tuolla sisällä. Tuo on suoja. Tuolla. Tuolla On naama. Tuolla Ota noin. se esiin. Näytä sen silmät. Se ei ole helppoa. Tarvitsen Tunne isommat sinne. skalpellit. Sormi sinne sisään. Hyi. Mikäs sieltä tuli? No aika vittumaisen näköinen ötökkä. Kato, perkele. Fuck the animals. Jep. Tää on niinku sitä. Tää on nimenomaan Tää siitä. on nimenomaan. Fuck. Hän hengittää. Ota suoja. Poistetaan suoja! Noin. Siinä on hänen lärvinsä. Naamaa näkyy. Tuossa. Hyi aivoja. Tuolta tulee silmä, toinen silmä, kolmas silmä, neljäs silmä. Hänellä on 4 silmää. Ja näettekö, tämä on kuin Tex-Mex kastiketta. Tästä saisimme hyvän välipalan. Mitä? Se on hirveä. Seuraavaksi avaamme hänen ruhonsa. Kädellä rohki. 100 skalpellit, kiitos. Ei oo. Onko 100 skalpelleja? Toimenpide saattaa jäädä kesken. Se tuolla. Tarvitsen viiltoa varten lukkopihvi, eli tässä tapauksessa anna naula. Nappaa sormin kiinni. Potilas ei ole enää hengissä, joten samapa tuo. Nyt näemme mitä vitun paskaa täällä on. Ota toi. Puhkase se. Pitää palotella vähän. Erottele sen elimet. Noin, siellä on häntä, persereikä. Perserei. Noin, ne menee sinne. Siirretään suolisto, tuota tutkimme. Näytään ne päät tonne, siellä on kaikki. Hännällä emme tee juuri. Se elää vielä. Niin elää, häntä elää. Sinut hoidellaan myöhemmin. Ja siellä jos se väärin ajat. Siellä on paskakaivo. Paskakaivo. Tuolla. Nyt löysimme suolistoja lisää. Muuri, mitä ruokaa? Kaivamme ne ulos. Hyi helvetti. Ei voi mitään. Pesen kädet tämän jälkeen. Sillä pitäisi olla läpinäkyvät hanskat, mutta niitä ei ole. Emme voi sille mitään. Täältä saisi hyvää susia. Sushi. Tätä joku raasta lihasta täällä pesi. Lopuksi pitää polttaa. Hyvin kehittynyt yksilö. Tukkata. Hyvin kehittynyt. Tukkaamme sen. Seuraavat suolenpätkät on siellä. Vittu tällaisesta yhdestä pienestä kusipäästä. Tervetuloa Mad Ventures kokkikouluun matkailemaan yrjöttävimpiin keittiöihin. Tänään valmistamme suomalaista etana. Tähän hänen Tex-Mexejä tarvitaan, on valmiina mukana. Tässä meillä ei ole mitään mauste hässäkkää, vaan me syöt on ihan raakana. Että... Tossa on pää, ei oo enää. No niin. Tämähän sitten niin tunnetusti näytetään sormin, että peskää kädet hyvin. Sen jos jälkeen jaksaa. ainakin. Jälkeen ainakin. Katsokaa, tossa on tollanen. Mitä? Kato Tän sit on iso valkoista. Gepardin raidat. Kato sit iso valkoista kasa. Eiku tuo. Tuo.
Haluammeko avata hänen suolensa? Joo, kaikki auki vaan. Paksu Toi suoli. on paksu suoli muuten. Katsotaanko siellä paskaa. Onko kaveri Se on syönyt? saatana joku... Ei, se vaan repeää. Smugee. Emme saa sitä kunnolla, mutta veikkaisin. hänellä on ripuli ollut. Hänellä on ripuli. Näin ruumiinavauksen yhteydessä Sieltä sanoisin, tuli paskaa. hän on syönyt katkarapuja. Mitäs toi on, toi ruskehtava? Puristapa siitä. Nyt jää ruumiinavaus kesken. Ei jää. Venätkä vähän. Älä lopeta kuvaamista. Opettajat eivät tykkää ruumiin. Skalpelli, kiitos. Hän on syönyt katkarapuja ennen kuolemaansa. Kuolema, se jonka siellä aiheuti. Veikkaisin, että hän on itsekin tuleva katkarapu. Eikä hän kohtaa tätä ylpyttää, että jos nyt ihan kuolee. Lukisin täältä tätä persereijä seinämistä lukisin, että hän on itsekin halunnut isona olla katkarapu. Isona olla. Soke vielä pelastaa sen. Venatkaa hetki, niin mä annan sille teikohengitystä. Tässä on hänen keskiruumiinsa. Ja nyt alkaa ruho vähän haista, se tarkoittaa, että hän alkaa mätääntyä. Ei se nyt pahalle haise. Puristapa tuota ruskeeta. Tästä saisi hyvän käsilaukun. Käsilauku. Painas tuolla hitan puukoltat koko kasa. Ei kun katohan se. Ei kun tää on tarkkaa työtä, kaveri. Täällä olisi ollut norsunauva. Tää on liian iso. Anna norsu. Se on liian iso. Ei oo. Sen saa hoidettua nää järeet hommat. Anna, älä vittu. Skalpelin vaihto. Anna tähän. Ei kun jää. Minä olen Jää tutkija. huoliin. Minä olen tutkija. Tutkija on aina tutkija. Saat hoitaa loppusyleilyn. Loppusyleily. Katsopa. Tässä ihastelemme hänen aivojansa. Aivot ovat aina aivot, mutta hän ei ole järin fiksu, koska jäi tähän. Jäi tähän ansaan. Ja tässä hänen suojuksensa. Tällä hän suojaa naaman. Katso, näytetäänkö näin? Perkele se on. Hyi vittu. Sulta tippuu jotain osia jonne. Millä me nyt saadaan se kuntoon? Tämä on keskeytys hetkiseksi. Minulla on paskaat puut. Tuolla on tommonen, ota se Näppäs talteen. vittuun. Noukissa sieltä, se tippuu. Tippu jo. Tuskin on tärkeä. Perkele mömmöt ja jatkakaa. Vaihtakaamme paikkaa, ettei kaikki tipu syliin. Niin. Menkäämme. Aloitetaan paistaminen. No niin. Ja tässä tarvitaan tosiaankin vakaata kättä, ei saa heilua naula yhtään. Aha, huti. Siellä on persereikä. Puristi ruskeeta. Tässä on muuten persesuoli. Kato, tossa on ryppyreikä päässä, kato. Siinä on se paskareikä. Tossa toi on. Hyvän näköistä. Ja täältä löydämme mahalaukun, kun se oli tuolla. Tässä on niin sanottu paksu suoli, eli paskan kammio. Suolista. Tuossa on hänen ulkokuorensa. Siinä on kaikki liha. Tarvitaan taas Tää on sisältä kaunista. tarvitaan isoa skalpellia taas. Että näemme lisää hänen Hei, kokki kolmonen. Täällä oikein vähän pensaa ja pistät sen porisemaan. porisemaan. Jos joku hakee pensat, mä pistän porisemaan. Eikö ookin sisäisesti kaunista eikä? No niin, hais yksi muki ja kaikki suoraan pannuun. Ruokaa, me tappelee Ja etana ennen ja toimenpiteen jälkeen. Hän on täysin kunnossa. Heti kun vaan Leikkaus onnistuu, mutta teipillä hän tuon saa kuntoon, ei mikään. Nää elää vielä nää palat. Kävikö nyt sillä lailla, että leikkaus onnistuu, mutta potilas Tiedätkö, sillä että häntä kuolee? elää vielä? Kävi. Kato. Tää häntä elää vielä. Joo. Se vähän heiluu. Joten meidän pitää leikata vielä. Häh? Vittu Anna sen elää. Kato,